kaikkihan perkele alkoi ihan oikeesti vittu siitä, että mä heräsin aamulla. Hiisissä ja kylmissä olosuhteissa paveltti ja vitutti ja sitten mä halusin kahvia, kun kahvihammastakin alkoi kolottamaan, mut ei perkele, sit kahviakaan ei oikeesti ollut. Ei saatanan saatana, ei kahvimurun kahvimurusta. Ja kahvia teki mieli, päätä alkoi särkömään ja vituttamaan. No, sit mä lähdin notkumaan sinne paikallisen Sivan nurkalle. No, kuinka ollakaan, sieltä tulikin muuten semmonen tyyppi vastaan, mikä vippas mulle 50. Ihan tosta vaan tuntematon tyyppi heitti 50 mulle. Sanoi, että osta kuule kahvia, kun sä oot niin onnettoman näköinen, että sä et ole varmaan moneen päivään saanut kahvin kahvia. No, enhän mä mitään kahvia mennyt perkele ostamaan, vaan mä menin siitä saatana paikallisen Kippolasta sisään. Paikallisessa Kippolassa mulle ruvettiin juottamaan sitä kaljaa. Koko aika tuli vaan tuoppi pöytään. Koko aika tuli tuoppi pöytään ja siinä oli kaiken maailman porukkaa, mitkä tarjoili. Ja sit mä aloin olla niin kauheessa kännissä, että oksat pois ja rupes näkymään kahtena. Ja siitä mä sitten notkuin kohti kotoa, eikä vieläkään ollut sitä kahvia ja laskuhumalakin alkoi tulemaan. Mut sit mä katoin taskun pohjalle. Vittu, siellä oli 4,70. Siis 4,70 ja muroja vitutti.